Ei, etkö tajua, että yritän vierottaa sinut noista rehuista? Tästä lähtien syöt ainoastaan yhtä lajia ruokaympyrästä. Munia. Aamuisin, kun myöhään herään, munia. Ensin herkku aamiaisen kerään munalleen. Hankalaa on vain, kun on ruokaa löytää. Nirso kun on, en voi pettuleipää jäytää. Munia. Anteeksi, Ossi, mutta... Ja sankari tää ei tyydy vähempään. Lainaan tai anon, jopa pussaan, kunhan päivän annokseen vain saan. Hei, Ossi, kohta Pyörynelle pian saa aamiaista. Onpas herkullinen lehti, eikä tartti edes paistaa. Lupaan, etten syö. Mutta sankai sentään maistaa. Pate! Hä? Sekin imbesilli! Retisit, lantut, salaatit ja tillit! Haisee pahalle. Sun joskus kunnon annos saada täytyis. Voi kun täysi pesällinen löytyis. Voi ei on nälkä ja vilu, eikä mistään saada muonaa. On homekin puussa. On kuin pyhä ruokaa. Ne värit, muodot ja koot erilaiset, suuhun sopivat maistuvaiset munakstaasi. Ossi, mitäs vikaa mukaan löydät kaalinpäistä? En jaksa enää, miten ääliömäistä? Nyt jopa kaarnakin himoitsen. Kuin voit olla tollainen? Lehti, veepi, rehu, reiska, herneen haju, viherpaukku, pensas, pekka, itu, iiro, saastainen sika. Saatko syödä munia? 3 päivässä.